siitä, mistä kerroit. Ihmisestä, joka halusi muistoksi talon. Pidän siitä, miten kerrot asioita, tunteita. Pidän siitä, mitä teet. Teet sen kauniisti ja hyvin. Sinä yllätät kaikki, paitsi ne, jotka tietää. Pieni ja hento ote, ihmisestä kiinni, aivan sama tunne kuin koskettava tuuli. Pieni ja hento ote, siinä kaikki. Olemisen riemu ei ravistele olkapäitä.